Moi kaikki! Mä teen tänään ostosten esittelyvideo, koska me oltiin Tampereella ja mä olin mun mummon kanssa shoppailee. Me ostettiin sitten vähän mulle vaatteita ja sellaisia, mutta aloitetaan. Eli ensimmäinen on kumi. Tää on tällainen jättikumi. Tästä lukee niinku non-genie en mä tiedä mitä tässä lukee, mutta joo, tällainen kumi ja tää on tosin Tigerista ja en muista paljon maksoi. Eli se oli tällainen. Ja seuraava on käsikoru, eli tässä on niinku monta tällaista niinku kolme tällaista niinku yhdessä tällaisessa korussa. Ja niinku avataan tälle, että vedetään tästä näistä kahdesta, sitten kiristetään näistä. Mutta joo, tää on mä en tiedä, kauppaa mut tuolta kaupasta. Se ei nyt ihan hyvin, mutta tällainen koru. Ja seuraava on tällainen seppälän paita. Eli tässä on niinku valkoisia ja keltaisia raitoja. Sitten tässä on tällainen pieni tasku. Ja niin tosin tää on Seppälästä. Ja tää on 152, että vähän kasvuvaraa, koska mä oon oikeesti joku 140-146. Niin, tai mulla on sellaisia niinku sen kokoisia vaatteita. Mutta niin, tällainen oli Seppälän vaate. Ja seuraava on sitten Seppälän tällainen pitkähihanen. Tää on tosiaan 140-146, mutta muuttaa vaatteet ja täällä on alhaalla teksti. Mut joo, eli tää on se 140 ja tääkin on Seppälästä tosiaan. Tällainen oli myös Seppälän paita. Ja seuraava on Seppälästä vieläkin shortsit. Eli niinku kaikki nämä vaatteet oli niinku keltaista. Että niinku kesävaatteet mulle. Ne oli. Mut joo, eli tää on myös tosin Seppälästä. Ja nää on 152. Eli, mutta tällaiset ja sitten on tällaista tää niinku. Nää oli Seppälän shortsit. Eli nähdään kohta. Moro. Ja seuraava on Body Shopin tällainen huulirasva. Eli tää on tää Watermelon. En osaa lausua, mut joo. Niin tämä. Eli mä oon käyttänyt tätä. Mulla on tätä tällä hetkelläkin huulissa. Mä oon tätä vähän käyttänyt. Ja tää on tatuointi sitten. Älkää ihmetelkö, mut joo. Tää on ihan sairaan hyvä huulirasva. Eli jotain Body Shopista. Tää on oikeesti ihan sairaan ihanan tuoksun. Mut joo, nähdään taas kohta, koska mulla on vielä 2 juttua. Moikka. Noin. Ja seuraava on sitten Body Shopin käsirasva. Eli tää on Grape. No joo, mutta eli tää on Grape, eli tossa lukee. Joo, ei sitä näin. Mutta on Grape käsirasva ja tää on ihan se rasva. Mä käytin tätä eilen. Ja mä käytin suihkussa. Niin, tätä käytin eilen sen suihkun jälkeen, koska mulla on vähän kuivat kädet. Niin käytin sitä. Joo, nähdään kohta. Ja se vika on shokkeri. Mä sain tämänkin. Eli tää on ihan sairaan ihana. Mä voisin laittaa tän nyt kaulaan. Mutta tää shokker on glitteristä. Ja mä tykkään tästä hirveästi, koska mä oon halunnut aina tällaista shokkeria. Niin musta on ihan sairaan ihana. Mutta niin. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa, eli nähdään ensi videossa. Moikka!